KRP:n päävalmentaja Janne Kainulainen, nyt edessä tuplaviikonloppu Oulussa. Niin minkälainen pelireissu tämmöinen on samana viikonloppuna pelata kahdesta samaa jengiä vasta? No ihan mielenkiintoinen, että kyllähän nämä niin joukkueelle on hyvä, että te ollaan paljon yhdessä ja näin poispäin, niin varmaan semmoinen joukkuehenki ja tommoinen fiilis tähän alkukauteen, kun saadaan, niin oikein hyvä setti. Tähän pisteeseen, kun on tultu, niin te olette puhtaalla pelillä toistaiseksi liigassa ja Champions Cupissakin menitte jatkoon, niin mikä näin onnistunut alkukauden taustalla on? No ihan kliseinen kova kesä tossa, että jätkät painanut kyllä ikijatussa ja niin ollaan vähän aikaisemmin noita pelillisiä hommiakin katsottu kuin sen Champions Cupin takia, niin varmaan pikkasen vähän valmiimpia kuin moni muu jengi, niin mutta hyvä henki tommonen on nimenomaan, painettu kovaa reeniä, niin siellä se sitten taulullakin näkyy. Nyt kun Oulussa ollaan, niin totta kai tietää, että tämän viikonlopun kantava teema on se, että Hyvärinen ja Karvonen palaa kotiin, niin mitäs näkyykö pojista, että olisiko yhtään koti-ikävä? No voi se olla vähän, että kyllä ne on tuolla puhunut, että Oulu kaipaa kovasti, että ei muuta kuin Koivuniemi raottaa lompakkoa, että katsotaan saako siirtorajalla vielä jotain liikehintää, että katsotaan. Sä oot ainakin niin komeen näköisenä tänne saapuneet, etkä ei meinannut pelien välissäkään Jumbru-terassilla. No ei missään tapauksessa, että kuulemma aika heikko terassi, että tuli hienot uudet kuteet, niin kivalta tuntuu päällä, että kiva varmaan valmentaakin näillä, mä luulisin. Noista sun kommenteista päätellen, niin kannattaisi varmaan käydä, mutta ei mitään. Kiitoksia Janne tästä ja tsemppiä tähän viikonloppuun. Joo, voi olla, että katsotaan nyt vielä innostuuko, mutta kiitos ja tsemppiä teillekin. Kiitoksia.